Per suunnittikö sykä nuo? Tallerit annan nappaa. Martin Gray, tallerit. Ollaan mutkien kautta päässyt matkaan ja nyt ollaan tulossa siitä. Ollaan nyt tässä Pikalan kartanon tasolla suurin piirtein. Okei. Eli tunnin kuluttua mentäis siitä läpi. Joo. Tässä on viivästynyt tää lähtö valitettavasti. Tää eläin on vienyt vähän enemmän voimia kuin arvais. Me tultais sieltä niinku reijälle kohti 10. Okei. Mä tulen että se katsoo sen. Tulee siihen kuitenkin varmista, ettei satu vahinkoa mitään. Joo. Kato ne sen pallon kiimalla, niin kato eihän ne niinku mitään, ne vaan paiskuu sitä palloa, ettei satu vahinkoa. Niin. Niin, sitä mä tässä vaan yritän, että jos sä kato joudut mennä kentä poikki, niin se sitten jelppaa siinä. Niin, aivan. Joo. Alright. Ei mitään, niin mä soitan sille noin tunnin päästä. Kyllä. Joo. Hyvä homma. Hyvä, kiitos. Hei. Golfkentä läpi. Tämä on semmoinen kokeellisen arkeologiaprojekti ja taideprojekti yhtä aikaa. Tämmöinen kulttuuritutkimushanke. Yritetään päästä Helsingistä Turkuun ratsain. Ja sitä Kuninkaan tietä myöten ollaan niin kuin mahdollisimman paljon menossa. Mutta sitten valitettavasti on niin, että ne on liian liikennöityjä ne väylät. Ja koitettiin löytää sitten mahdollisimman suoria reittejä, jotka ei osuisi siihen 51 tuossa Inkoon kohdalla eikä muualla. Ja sitä kautta sitten kartoista kun katsottiin, niin tämä golfkenttä muuttui semmoiseksi, mikä oli niin järkevää läpästä. Niin tällä, että me tullaan tästä, me säästetään se, ettei tarvii mennä 51 ollenkaan. Et muuten me mentäis siellä tien laidassa. Tossa on pari sadan metrin päästä. Joo. Noin, hyvä, sitten sen. Tule.